No niin, esitellään Ojamon hapenantolaite. 2 tärkeää käyttötarkoitusta: sukellussairauksien ensihoito ja elvytystoimien apuna tehostamaan niitä elvytystoimia. Laatikossa happipullo on käyttövalmiina ja kytkettynä. Tarkista liitokset, että ne ovat pitävät. Avaa rotametriä vähäsen, avaa pullo ja sulje. Eli happilaitteessa pullo, paineenalentaja. Paineenalentajasta lähtee 2 ulosottoa. Nämä tässä ovat pakkosyöttö eli regulaattorityyppinen ulosotto ja tässä on vapaa virtaushappi. Nyt kun meillä on sukeltaja, joka pystyy itse hengittämään, hänelle voidaan antaa happea regulaattorityyppisesti käyttämällä maskia ja tätä paineenalentajaa ja hengittää sukeltaja tästä itse. Mikäli hengittäminen tästä on liian vaikeaa, voidaan käyttää varaajamaskia. Ja varaajamaskin letku kytketään hapen vapaavirtaussyöttöön. Rotametristä käännetään hapen virtaus 15 litraa minuutissa. Varmistetaan, että pussi lähtee täyttymään ja sen jälkeen maski laitetaan mahdollisimman tiiviisti sukeltajan kasvoille. Happea tarjotaan koko ajan. Ei tarvitse pitää taukoja, ainoastaan juomataukoja pidetään. Ja mikäli tilanne on sellainen, että sukeltaja on eloton, aloitetaan elvytystoimet. Ja elvytystoimia voidaan tehostaa antamalla happea. Eli elvytyksen puhallukset suoritetaan happilisän avulla. Pakkosyöttö. Regulaattoriin laitetaan maski kiinni. Maski asetetaan sukeltajan kasvoille, hengitystiet auki ja pakkosyöttönappia painamalla 1-2 sekuntia voidaan suorittaa elvytyspuhallus. Toinen vaihtoehto on ottaa elvytyspalje ja siitä kiinnitetään letku hapen vapaavirtauspuolelle, elvytyspalkeeseen maski kiinni. Happivirtaus 15 litraa minuutissa ja niin, että pussi lähtee täyttymään. Tosiaan maski kasvoille, hengitystiet auki ja taas 2 puhallusta ja 30 painelua. 2 puhallusta ja 30 painelua.